tämän mun videon, tän opit tuntemaan minut haaste ja sitten aloitetaan. Minkä väriset sukat sinulla on jalassa? Mulla ei ole nyt sukkia ollenkaan jalassa. Missä asennossa nukahdat helpoiten? Mä nukahan helpoiten sellaisessa kipura-asennossa. Oletko sotkuinen vai siisti ihminen? Mä oon aika sotkuinen ihminen. Uskotko rakkauteen ensisilmäyksellä? Skip. Mä syöt yleensä aamupalaksi. Mä syön leipää tai muroja. Pisin aikaa, jonka olet ollut nukkumatta. Noin 18 tuntia. Oletko hyvä valehtelija? En. Oletko vasen vai oikeakätinen? Mä oon oikeakätinen. Tykkäätkö omasta nimestäsi? No on se ihan kiva. Mun nimi on siis Jarna Vilhelmiina. Viimeinen kuva, jonka olet ottanut. Okei, tässä oli nyt mun ensimmäinen video tähän YouTubeen. Mä tykkäsin tehdä tätä tosi paljon, joten laittakaa mulle videoehdotuksia tonne alas. Ja laittakaa myös peukut pystyyn, jos tykkäsitte. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!